Kiitos mahdollisuudesta käyttää puheenvuoroja. Kiitos järjestäjille, että te teitte riittävän erilaiset otsikot, että iltapäivä ei ole lisää samanlaista, vaan että nämä pohjat on hyvin erilaiset. Mun lähestymistapa tässä esityksessä ei ehkä ole perinteinen, kun mä oon nähnyt psykiatriassa, että miten somaattisesta hoidon parantamista puhutaan, niin puhutaan sairauskohtaisesti ja labra-arvoista. Ja mun lähestymistapa on hyvin erilainen. Ja mä palaan siihen valtavirtaistamiskysymykseen, mistä Liisa-Maria Voipio-Pulkki puhui tuossa avauspuheenvuorossa. Ja kun hän puhui valtavirtaistamisesta ja oli puhetta lainsäädännön valmistelusta ja tästä erilliskehityksestä, niin ehkä mun näkökulma on kolmas näkökulma, ja se on tämmöinen positiivisen diskriminoinnin esille ottaminen. Tai niin kuin mieluummin sanoisin, positiivinen inkluusioaktiivisuus. Mä tuun siis Keski-Pohjanmaalta Kokkolasta, ja Soite on sosiaali- ja terveyspalvelukuntayhtymä, nyt jo integroitu maakunta. Ja voisi sanoa, että siis se on maakunta, joka on toiminut, jolla ei ole eikä ole ollut mielisairaalaa, jolla ei ole eikä ole ollut kehitysvammaisten keskuslaitosta ja jolla ei ole kehitysvammaisia yhtään laitospaikalla. Ja psykiatrinen sairaalahoito toteutuu vain osana keskussairaalaa ja vain psykiatrialle rakennetuissa tiloissa siellä. Taustana mä ajattelisin, että miksi integraatio auttaa nimenomaan mielenterveys- ja päihdeongelmissa ja miksi se auttaa myöskin tähän somaattiseen kysymykseen, niin mitä monimutkaisempi ongelma on ihmisten ongelmat, niin sitä monimutkaisempi näyttää vanhassa järjestelmässä olevan se auttamisen tapa. Meillä on mielenterveysongelmiin liittyen paljon toiminnanohjauksen vaikeuksia ihmisillä, päihdeongelmissa, elämänhallinnan ongelmia, ja silti me odotamme, että juuri nämä palvelujen käyttäjät huolehtivat eniten palvelujensa integraatiosta koko väestöstä. Ja siksi sote-uudistus on mahdollisuus. Mä näytän nyt, mutta mä toivon, että ette yritä muutamaan seuraavaan slaidiin muuten keskittyä, kun että ne jäävät teille aineistoon. Mä otin ne mukaan siksi, että ne jää tuonne aineistoon, jossa esitellään tämä keskipohjalainen niin kuin hallintorakenne integroidussa maakunnassa. Ja siinä on mun mielestä muutamia haasteellisia ja muutamia onnistuneita asioita. Ensinnäkin siis se, että on toteutettu yksijohtajajärjestelmäinen maakunta, jossa ei ole erikseen johtajaylilääkärin alaiset, erikseen hallintoylihoitajan alaiset ja erikseen sosiaalijohtajan alaiset palvelut. Meillä on integroidut palvelut, jossa nämä johtavat viranhaltijat ovat vain asiakasnäkökulmaa ja laatua varten. Onko mä muuten pahasti tässä tiellä? Luultavasti on, niin mä menen tähän. He ovat niin koordinaattoreita professionsa näkökulmasta, mutta palvelut järjestetään sitten toimialueilla, jotka on pyritty järjestämään niin, että ne eivät ole sosiaali- ja terveys, vaan ne ovat niin kuin teemakohtaisesti siihen, mihin tarvitaan. Ja näiden rajoja edelleen tarkistetaan, kun nähdään, että toi ei ollut onnistunut ratkaisu. Me ollaan nyt jo kuntoutus- ja tutkimuspalveluja liitetty osin perheiden palvelu osittain. Terveyden ja sairaanhoidon, joka ei todellakaan, tuo nimi on väärä, se ei ole kaikki terveys ja kaikki sairaanhoidon, vaan sillä nyt on vähän tuommoinen otsikko, vaikka se on niitä keskussairaalatoimintoja. Ja mä näytän tuosta vain sitten, että mitä perheiden palvelut on, niin siellä on neuvolapalvelut, kouluterveydenhuolto, siellä on lapsiperheiden kotipalvelut. Sitten siellä on kaikki lasten sairaanhoito, osaaminen kehitysvamma lääketieteestä, lasten neurologiasta, lasten psykiatria. Sitten varsinainen psykiatria- ja päihdepalvelut sisältää aikuisten ja nuorten psykiatriset palvelut ja päihdepalvelut, myös nuorten päihdepalvelut. Sitten siinä samassa organisaatiossa meillä on aikuissosiaalityö, jossa tulee sitten sekä työllistymiskysymykset että maahanmuuttajatyö. Ja sitten meillä on lastensuojeluorganisaatio. Ja tämä joukkue, nämä palvelualuejohtajat plus esikunta muodostaa sen perheiden palvelujen ytimen. Tuota on ollut vetämässä siinä ja siellä se johtoryhmän tärkeimpänä tavoitteena on minusta ollut, että tänne ei synny raja-aitoja ja että se johtoryhmä pitää huolta integraatiosta, palvelualuejohtajat pitää huolta palvelujen sujuvuudesta.
vielä tuota, siellä voisi nähdä, että miten ne jakautuu, mutta tuo jääköön teille niin kuin sinne aineistoon. Mä näytän myös, että työskentely, niin me ollaan lähdetty hyvin arvopohjaisesti liikkeelle, ja me lähdettiin liikkeelle siitä, että mikä se perheiden palvelujen perhe on. Ja se on myös yksinäinen, niin kuin yksin asuva ihminen. Ja tämä oli hyvin tärkeää, että myös yksin asuva vaikka päihdepalvelujen käyttäjä, niin hän on perheiden palvelujen näkökulmasta, niin kuin, se on hänen perheensä. Ja tuota, me rakennettiin, mutta meidän taas nopeasti, mutta me ollaan lähdetty työskentelemään sillä tavalla hyvin arvopohjaisesti, että jotta me turvataan se, että se palvelujärjestelmä toimii integroituneesti. Johtamisessa tarvitaan koko ajan konkretisointia, ja se konkretisointi täytyy lähteä yhteisestä arvopohjasta. En käy noita toistamaan, mutta että näette, mitä sinne asetettu, ja me ollaan asetettu se tällä tavoin. Meidän resurssit riittää, jos me pystymme niin kuin samanaikaisesti niin kuin integroimaan palvelujärjestelmän resurssit ja tuomaan asiakkaan perheen voimavarat. Ja ne linkittyy yhteiseen arvopohjaan, ja sitä kautta niin me ajatellaan, että syntyy tämmöinen palvelujen oikea-aikaisuus, tarpeenmukaisuus ja joustavuus, jossa asiakkaan voimavaroja turvaa nojaaminen itsemääräämiseen ja palvelujärjestelmän voimavaroja turvautuminen osaamisen kehittämiseen. Tämä on niin kuin se näkökulma, jolla me tätä lähestytään. Ei ole mun piirtämä. Se on hyvän työtoverini Ulla Aspiikin piirtämä kokonaisuus. No, integraatio, me nähdään sillä monta tasoa, ja me koitetaan koko ajan, että kun me puhutaan integraatiosta, me ollaan spesifejä, mistä integraatiosta me puhutaan ja mitä työvälineitä tämän integraation edistämiseen käytetään. No, tämä oli vain taustaksi, että tiedätte, että mistä soitesta mä puhun, mutta sitten mä tuun siihen, että mikä on meidän lähestymistapa tähän somaattisen hoidon turvaamiseen. Ja silloin on lähetty, me ollaan tehty jonkin verran tämmöistä stigman vastaista työtä jo aikaisemmin tuolla Pohjanmaa-hankkeessa ja nojauduttu tämmöiseen Thornycroftin niin kuin lähestymiseen, että meillä on niin kuin oltava työkalut erikseen niin kuin eri tasoille, on niin kuin tuota asennetasolle ja on erikseen tuota niin käyttäytymisen tasolle, tiedolliselle tasolle. Ja että me tällä hetkellä niin kuin käydään läpi tätä koko organisaatiossa, että mitä haittaa stigmasta on. Ja tuota että missä kaikkialla stigmaa voi näkyä. Siis sehän ei ole vain terveyspalveluasia, ei vaan poliisi- tai sosiaalitoimiasia, mutta että ollaan nostettu esille ne asiat, mitä tutkimukset osoittaa stigman haitoista. Ja siellä terveyspalveluissa on huonoa kohtelua hoidossa, psykoottiset potilaat sairaalahoidossa, itsemurhaa yrittäneet päivystyspoliklinikoilla, päihdeongelmaiset terveyskeskuksissa tai sairaaloissa. Ja tietysti stigmaa ja niin haitallista on myös se, että ei kehitetä tarpeellisia palveluja. Sehän on yhdenlaista syrjintää myöskin se. Ja kun pitää työskennellä kaikilla tasoilla ja joka tasolla pitää valita oikeat keinot, miten työskennellään. Eli syrjintää vastaan käytetään niitä keinoja, millä syrjintää estetään, mutta sitten asennetasolle me voidaan vaikuttaa omilla keinoilla, niin tuota, tämmöistä työtä me ollaan niin kuin lähdetty tekemään, ja meidän ajatus on siinä se, että sillä me päästään myöskin siihen hyvään somaattiseen hoitoon. Eli mä vähän kertaan, niin meillä on tärkeää yhteinen arvopohja terveydenhuollon integraation sisällä, sosiaali- ja terveydenhuollon yhteisessä integraatiossa, ja että me mennään, riippuu aina tasosta, puhutaanko me taloushallinnon kielestä, löytyykö meillä kieltä niin kuin taloushallinnossa niille asioille, mitä psykososiaaliset interventiot tarvitsee? Täytyykö meidän istuttaa ne? Minulla on ollut tapana sanoa, että kyllähän tuota, työnohjaus, että sillä pitää olla rivi budjetissa, ihan niin kuin sähköllä pitää olla leikkaussalissa, että saadaan valot päälle. Kyllähän kokenut kirurgi leikkaa tietysti pimeässäkin umpparin. Ja voidaan me jättää työntekijöitä ilman työnohjausta tekemään mielenterveystyötä, mutta me voidaan fokusoida näihin, että näillä on omat paikkansa. Ja minusta tilaintegraatio on erittäin tärkeä. Te Keski-Suomessa teette tärkeän työn, että te olette siellä sitten. Vaativat palvelut on kaikki samassa. Ja meidän kokemus on, että me ollaan nyt oltu 9 vuotta niin, että on psykiatrialle rakennetut tilat osana keskussairaalaa, ei joku erillistalo, eikä, niin kuin, että ne on psykiatriaa varten tehty, mutta siellä pitää anestesialääkärit kokouksiaan yhtä hyvin niissä meidän hyvissä kokoushuoneissa.
se luo sen, että me olemme osa samaa taloa. Ja silloin me puretaan myöskin sitä, että on olemassa erillisiä rahoitusluukkuja, erillisiä sisääntulokanavia potilaille, joilla on mielenterveys- ja päihdeongelmat. Eli mä tuun tähän, mitä se arki on, niin psykiatrisen potilaan hyvä somaattinen hoito jää usein hurskaaksi toivomukseksi. Mä ajattelen, että tämä lähtee kansanterveyslaista, että kansanterveyslakiin ajateltiin hurskaasti, että sinne ei tarvitse kirjoittaa mielenterveysasioita erikseen, kun tämä on integroiva laki, jossa kaikki mahtuu sisälle. Ja tässä on tämä haasteellisuus, että erillislait, erillistoiminta vai mainstream, niin siellä mainstreamin sisällä pitää olla aktiivinen. Me ollaan johtamisen tasolla minusta liian helposti hyväksytty se 10 vuotta nuorempana niin kuin kuoleminen keskimäärin. Ja siellä on väitöskirja suomalainen Oulusta, joka osoittaa Marjo Kiviniemen, että tämä alueelliset erot tässä skitsofrenia tai ensipsykoosiin sairastuneiden kuolleisuuseroissa, niin siinä on erittäin suuret erot. Ja nyt minusta olisi aika tutkia, että mistä ne erot tulevat ja että onko ne vaikutettavissa. Ne antaa viitteen, kun ne on niin isoja, siihen, että eivät ne ole taudista johtuvia, eikä ehkä lääkkeistäkään. Ei meillä niin isoja eri lääkkeiden käytöeroja ole alueella. Musta tätä ei siis tulisi hyväksyä. Me tarvitaan tutkimusta siitä, miksi hoito ei tavoita, ja me tarvitaan johtamista, jotta eriarvoisuus vähenee. Kun psykiatria- ja päihdepalvelujen käyttäjät tulee palveluihin samasta ovesta, samoista rahoituskanavista, niin organisaation rakenne tekee silloin syrjinnästä poikkeuksen eikä pääsään. Meilläkin, jos mä sanon kotikaupunkia Kokkolaa, niin aikaisemmin päihdekuntoutukseen pääseminen oli niin kuin kommunistisen ajan venäläinen viinakauppa, että sä meet yhteen jonoon ja sä jonotat, että sä saat katalogin, sit sä haet sieltä, minkä pullon sä haluat, meet toiseen jonoon ja jonotat, että ton pullon, ja sä saat sieltä lapun ja meet kassalle jonoon ja maksat kassan ja saat kuitin, että oot maksanut, ja meet neljänteen jonoon ja saat pullon. Niin meillä tää pullottomuuden hoito toimi vähän samalla tavalla. Mutta sitten, kun henkilöstö paneutuu tutkimaan syrjintää yhdessä käyttäjien kanssa, niin me saadaan se harmaan syrjinnän alue näkyväksi. Jollakin keinoin tullaan sydänhoidoissa tai syöpähoidoissa jonon viimeiseksi, taikka ei tulla lipidien seurannassa samalle viivalle. Psykiatrit voimme hartaasti toivoa, että tämä tapahtuu yleissairaanhoidossa, ja siellä voidaan hartaasti toivoa, että voi kun ne psykiatrit hoitaisi myös nämä puolet. Ja kysymys on siitä, että me hoidetaan kokonaista ihmistä yhdessä järjestelmässä. Myös niin, että kun harmaan alueen syrjintä lakkaa, vaikka siis kysymys siitä, että ihminen, joka on viljellyt itseään, niin hänelle voidaan sanoa, että joo, että noita, kun on itse aiheutettuja viiltoja, niin noita ei sitten niin kuin julkisin varoin korjata. Entäs lentopalloilijoiden polvet? Kyllä ne tiikeripoikien polvet kyllä korjataan, vaikka ihan itse ne on siellä vapaaehtoisesti mennyt ottamaan liian isoja loikkia. Psykiatrialla on totta kai oma iso haaste niin kuin oppia hallitsemaan pitkäaikaissairauksiin liittyvää kuormaa. Mistä mä puhun silloin, niin on tässä kuvassa, että miten me nähdään. Ja mun mielestä semmoinen perinteinen hallintorakenne ja kansanterveyslaki näkökohtainen niin kuin lähestymistapa on tämä equality. Kyllä jokainen pääsee hoitoihin. Ja hoidon kynnys on tuolla. Ja siinä meillä on erilaisin toiminnanohjauksen vaikeuksin tai ei-vaikeuksin ja hyviä integroijia ihmisiä ja ihmisiä, joilla on haasteita lukemisen, lukivaikeuksien takia, näön takia, kuulon takia tai arkuuden takia. Ja siinä he on pyrkimässä sitten pääsemään. Ja equity, niin tämä oli meidän yksi erikoistuva lääkäri, kun mä puhuin tästä teemasta meidän erikoistuville, niin yksi meidän erikoistuvista kaivoi mulle tämä dian, niin tämä on musta hauska. Näitä resursseja täällä toteuttamaan, että päästään tavoitteeseen, on yhtä paljon. Täällähän ei ole nyt
tuolla equity-kohdassa ei sinne ole lisätty resursseja. Minusta tämä on siksi hauska kuva. Että jos järjestelmä ottaa etukäteen huomioon erilaisten ihmisten vaikeudet käyttää palveluja, kun me puhutaan nyt digitalisaatiosta, niin se on aivan hieno juttu. Mutta meidän täytyy ottaa niissä asioissa huomioon, että meillä vapautuu resursseja siihen, että me toteutamme, että ne, jotka eivät ole diginatiiveja taikka eivät erilaisten vaikeuksien takia ole tehokkaita pitämään puolia, niin heitä varten on olemassa muut järjestelmät. Kyllä meidän omassa systeemissä, kun ihminen koitti mennä labraan varaamaan luukulta aikaa, niin hänelle oli sanottu, että me ei enää luukulta anneta, mutta ota netistä ja varaa tämä aika. Ihmiselle, joka ei kykene käyttää nettiä. Siinäpähän sitä oli. Tämä on sellaista syrjintää, jota me ei tavanomaisesti ajatella syrjintänä. Ja sen tunnistaminen on tärkeää. Me ollaan käynnistetty nyt Soitessa niin kuin koko organisaation johtoryhmän päätöksellä koko henkilöstöä käsittävä syrjinnän vastaisen ohjelman, niin kuin eri yhdenvertaisuusohjelman rakentaminen. Ja käydään esimerkiksi läpi, se ei ole yhtäkkiä julistettu asia, että me ollaan nyt valmiita tässä asiassa. Seuraavan puolen vuoden aikana me nyt esimerkiksi koko henkilöstö, yli 3000 ihmistä vastaa tai saa Webpro-kyselyn omissa yksiköissä tai muualla meidän toiminnassa tunnistamista. Ja meillä on lueteltuna siellä erilaiset esimerkkiryhmät, jotka voi tulla syrjityksi, joita on, niin kuin, on etniseen taustaan, on vammaan liittyviä, on sairauteen liittyviä tai sukupuoliseen suuntautumiseen liittyviä tai sitten sitä vaan, että ei osaa pitää puoliaan. Koitetaan tunnistaa mahdolliset kaikki ryhmät. Ja meillä on sitten valmistelussa, meillä on 10 kohtaa siinä yhdenvertaisuusohjelman valmistelussa ja tämä on vasta alkanut. Mutta mä puhun tästä nyt siksi, että mä toivon, että tästä tulisi yksi maakuntien velvoite. Että me lähdettäisiin siitä, että uudessa soteessa, kun sen tavoitteita on integraatio, ja se, että ihmiset saa yhdenvertaisesti palveluja, niin me ei ajateltaisi enää niin kuin kansanterveyslakia kirjoittaessa, että kun se lakiin kirjoitetaan, niin se toteutuu, vaan että meillä on työkaluja ja meillä on työkaluja myöskin niin kuin turvata. Me yritetään siihen, että se on osa laatujärjestelmää, että organisaation laatuun kuuluu, että sille on syrjinnän, niin kuin, että se tunnistaa syrjintää ja että se tekee aktiivisia toimia yksikkökohtaisesti syrjinnän pysäyttämiseksi. Ja meidän ajatus siis on se, että ei tarvita psykiatrian sisälle uutta somatiikkaa, vaan me tarvitaan muun muassa psykiatrisille potilaille ja päihdepotilaille, niin me tarvitaan niin kuin työkalut siihen, että he pääsevät mainstream-palveluissa. Ja sen takia tämä on myös sitä asennetyötä, ihan niin kuin mistä Tarja puhuu. Emme ole maalissa, mutta tiedetään mihin päin mennään. Melkein lainaan Tarjan viimeistä dihaa. Kiitos. Kiitos Matti Kaivosjoelle. Hieno esitys jälleen ja ajatuksia herättävää. Tämä syrjimättömyys, yhdenvertaisuusnäkökulma nousi vahvasti ja sitä kautta strategiaa tehdään Keski-Pohjanmaalla, että saadaan parempi somaattinen hoito mielenterveyspotilaille. Mitäs ajattelette tästä strategiasta ja näkökulmasta? Peukutetaan ainakin. Sieltä Jaana ottaa ensimmäisen. Ihan olisin kysynyt sun mielipidettä, että missä määrin ajattelet, että se niin kun, huonompi somaattinen hoito liittyy siihen, että alun perinkin niin kun, ei saa yhtä hyvää somaattista hoitoa, ja missä määrin siihen, että se somaattinen hoito on niin älyttömän tehokasta ja ihmisillä on lyhyt aika, jossa heille annetaan hirveä määrä informaatiota ja nämä potilaat tarvitsisivat vain enemmän aikaa tai ehkä tarvitsisi niin kuin sieltä psykiatrian puolta ihmisen mukaan oman hoitajan, joka voisi niin kuin olla tukena siinä somaattisen hoidon prosessissa. Joo, siis kumpikin hyviä pointteja, että meidän pitäisi myös työkaluina kiinnittää huomiota molempiin. Mun mielessäni on enemmän ollut tuossa, kun mä oon ollut valmistelutyössä mukana, niin tämä ensimmäinen. Mutta kun sä kysyt tuota, niin mä huomaan, että kun me ollaan oltu siellä jo osa sisällä keskussairaalaa, niin me ollaan jopa tehty sitä, että tosiaan, että mennään psykiatrialta mukaan,
toteuttaa joku syöpähoito ja hyväksytään se, että okei, tässä kohtaa psykiatriaosasto tekee poikkeuksen ja tekee jopa terminaalihoitoa sen takia, että se on tälle ihmiselle turvallisinta, kun hän on siellä, missä hän on kaikki vaikeat hetkensä ollut tähän asti, niin me ollaan jopa muutettu sitä systeemiä liki terminaalihoitoa asti. Että sekin tarvitaan, että se psykiatria joustaa, ei vaan, että se esittää vaatimuksia toisiin. Olisiko muita kommentteja tai kysymyksiä? Ja Airilta kysyn, onko sieltä täältä tullut joku twiitti tai muu kysymys? Ei tällä hetkellä. Eli seuraavilla on tosiaan mahdollisuus lähettää sähköpostilla kysymystä tai twiittaamalla. Hyvä, me jäädään miettimään. Tämä oli vaikuttava esitys ja kiitos vielä Matille. Siirrymme päivän viimeiseen esitykseen ja Pirkanmaan toimintakykykeskus ja mielisuunnitelman periaatteet, ja sieltä ylilääkäri, fysiatri ja erikoislääkäri Virpi Heikkinen. Ole hyvä.